Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And very warmly welcome into our new moon meditation in Pisces. Sydämellisesti tervetuloa uuden kuun mietiskelyyn kaloissa. It is our luck today, thus it is the morning here in Europe. Meidän onnemme nyt on, että Euroopassa on aamu. It is 9:30 here in Finland AM. Meillä on nyt 9:30 kello, and that's why it is not so hard for us. I am really having my heart with you, all of you in Americas, and wherever you have the night time, really the best sleeping time. So we salute all of you who have been having strength to wake up at these weird hours. Meidän sydämemme kulkee kaikille niille, varsinkin Amerikoissa ja muualla, missä sattuu olemaan just paras sydänhetken yö. Meillä taas on onni, että kello on mukavasti täällä, että nousemme auringon mukana. It is really sunny and beautiful, calm, no wind, really Piscean beauty is showing for us. Täällä näyttää kalojen kauneus kaikille meille. On ainakin täällä etelässä aivan tyyntä. As said, we are having the new moon moment in Pisces. Kuten sanottu, nyt on meidän uuden kuun hetki kaloissa. And just again, let us reflect about this whole deep relationship with Pisces. Katsokaamme hetkeksi tuota syvää suhdetta kaloissa. Thus Pisces is the ending sign for us. Kalat ovat meille lopettamisen merkki. Thus this yearly cycle, what we have had, it is good to reflect it the year before or even longer periods, and especially longer period in that sense that we are ending the time of or era of the forerunner. Ja nämä syklit, joita voimme aina kaloissa katsoa, joka lopettaa syklin, on se vuotiskautinen sykli. Ja sitten tuo pidempi sykli, jota varmasti on hyvä katsoa, sillä lopetamme tuon edelläkävijöiden aikakauden. So this cycle from Pisces to next Pisces 2025, we can say that this is really the last full cycle. We don't dare to say in that sense. Tibetan says that the great conclave is on the year 2025. So is this the last one? There is the very strong hypothesis that we can look that the conclave is going to take in the sign of Taurus. Vesak will be important time. Is it how long this meeting is? We don't know, but there are all good points to point that this Pisces will really next year really will end something greater cycle than only 1 year cycle. Who knows, but we can at least think about it. Eli voimme ajatella, että tämä viimeinen sykli on nyt todellakin alkamassa, viimeinen kausi, ja sitten seuraavana vuonna 2025 on tuo suuri hierarkkinen tapahtuma. Ja ehkä nämä viitteet viittaa siihen, että hädässä on tuo hetki. Emme tiedä sitä. So in that sense, we all can reflect in this meditation when we can have a strong shambhalic impulse and the new impulse. So in that sense, the alpha and the omega
during the time of the new moon in Pisces is really present. Ja nyt voimme ajatella tuota alkua ja loppua, alfaa ja omegaa kalojen uuden kuun aikana, joka on todella nyt sitten läsnä. Wonderful things for us to think about. Suuria asioita, hienoja asioita, pohtia niitä. And really awake our consciousness. Ja todellakin pyrkiä herättämään tietoisuuttamme. These beautiful words as well, very deep, meaningful keywords in Pisces. We can reflect them. I leave the Father's home and turning back I save. Nämä mahtavat avainsanat kaloissa. Minä jätän isäni kodin ja kääntyessäni takaisin minä pelastan. This of course is it's related to all jivas, those monads who went forth for the pilgrimage. Se liittyy kaikkiin niihin jivoihin, jotka lähtevät isän kodista, monadit pyhinvaellusmatkalleen. But much deeper sense and much more real sense, this is the real motto of the world saviors, mutta tämä on todellisesti kaikista syvimmillä merkityksillään maailman pelastajien motto. And let us again realize that the majority of humanity will not end the earthly career in the sign of Pisces. Only those who have been invited or called forth by and chosen by Sanat Kumara himself, who are then chosen to this very particular and special line of service to become the world saviors. They are under that sign and they will end their earthly career in the sign of Pisces, which is much more demanding than for majority of humanity to end in the sign of Aquarius. Ja huomioimme, että suurin osa ihmiskunnasta ei lopeta kaloihin, vaan ne, jotka on kutsuttu Sanat Kumaran taholta maailman pelastajiksi, he lopettavat kaloissa maallisen vaelluksensa, ja ne, jotka ovat sitten suurinta osa ihmiskuntaa, lopettavat vesimiehessä. So let us for a while just tune in Pisces. Virittäytykäämme nyt hetkeksi kaloihin. To this deep sign, receptive sign, tähän syvään ja vastaanottavaiseen merkkiin. The sign which takes from all signs, merkkin, joka ottaa kaikilta muilta merkeiltä. And these two arcs of moons. Ja tuossa nuo kaksi kuun kaarta, which are related with the band, the core, jotka ovat yhdistetty tuolla nauhalla taikka punoksella. Binding the personality and the soul. Yhdistäen persoonan ja sielun.
In Pisces, we are also on the mutable cross. Kaloissa olemme muuntuvalla ristillä, which is relating together Pisces Virgo, mikä yhdistää kalat ja neitsyen, and Sagittarius and Gemini, ja jousimiehen ja kaksoset. So always when the sun is any of these arms, it is of course activating the whole cross. Milloin tahansa aurinko on näissä ristin sakaroissa, niin se aktivoi koko ristin. The three crosses are in their totality of manifestation. 3 ristiä ovat manifestaation kokonaisuuteen liittyviä. Related to the basic energies which brought the solar system into being. Ne perustuvat 3 perusenergiaan, jotka saivat aurinkokunnan olemiseen taikka syntymiseen. They constitute the 3 major and synthetic expressions. Ne muodostavat synteettisen pääilmaisun of the supernal will, ylimaallisen tahdon, motivated by love and expressed through activity, joka on rakkauden motivoima ja toiminnan kautta ilmaistu. Upon these crosses, the 3 crosses, the ability to see the whole. Näiden ristien kautta tulee kyky nähdä kokonaisuus, purpose, motive, expression, tarkoitus, motiivi ja ilmaisu, life, quality, appearance, elämä, laatu ja ilmaantuminen, shifts and changes, niiden muutokset ja muutot. The mutable cross is the cross of the Holy Spirit. Muuntuva risti on Pyhän Hengen risti of the third person of the Christian Trinity. Sen kolmannen henkilön, persoonan Pyhän Hengen risti. As it organizes substance and evokes sensitive response from substance itself. Kun se järjestää aineen ja herättää herkän vasteen itse aineessa. Upon the mutable cross, the crucified man sees naught of the picture. Muuntuvalla ristillä ristiinnaulittu ihminen näkee kuvan vain tyhjästä. He suffers, agonizes, desires, strives. Hän kärsii, tuskat ja toiveet ja pyrkimyksen. Is the apparent victim of circumstances ja on ilmeinen olosuhteiden uhri. And is distinguished by a veiled vision and inchoate longings. Ja hän erottuu verhotusta visiosta ja syvästä kaipauksestaan. These gradually take shape until he reaches the states of acquiescence and aspiration. Ja ne muuttuvat vähitellen, kunnes hän saavuttaa suostumuksen ja pyrkimyksen vaiheen. And in that sense we all are, from the cosmic spiritual sense, we are on this mutable cross because we are still learning this greater life. Ja kosmisessa mielessä olemme tällä muuntuvalla ristillä, koska opettelemme tuota suurempaa elämää. But as disciples we are mounting the fixed cross. Mutta oppilaina me jo kuljemme kohti tuota kiinteää ristiä. So now when we think about the triangle which is related to Pisces, we are thinking about the water triangle. Nyt kun ajattelemme kolmiota, mikä liittyy kaloihin, ajattelemme vesikolmiota. The signs Cancer, Scorpio and Pisces. Ja merkkejä rapu, skorpioni ja kalat. So maybe
You can reflect for a while if you know your chart, where you have these signs in which part of your life expression. Voit pohtia, missä sinulla nämä merkit on, millä elämän ilmaisun alueella, in what houses, missä huoneissa. Our task and the need of creative intelligence is to link up of this triangle of force. Tehtävämme ja luovan älykkyyden tarve on yhdistää tämä voiman kolmio. And we can think about these rays which are coming through this triangle. Voimme ajatella myös noita säteitä, jotka tulevat tämän kolmion kautta. So that there is free interplay and circulation of energy, niin että on energioiden vapaa vuorovaikutus ja kierto. These triangles are related to soul function. Kolmiot liittyvät sielun toimintaan, an activity to manifest soul purpose, ja aktiivisuuteen ilmentää sielun tarkoitus. Thus will your soul assume control in this water triangle. Ja sitten voimme nähdä sielun hallitsevan tässä vesikolmiossa. Maybe you can reflect for a while. Have you been thinking what kind of soul purpose your water triangle is trying to bring forth? Minkälaista sielun tarkoitusta voit nähdä tuon oman vesikolmion tuovan esiin? If you think about the water and the problem can be the present problem or the larger problem which is related to your life, and especially if you have Sun Pisces. Sun is always indicating a greater dilemma in our lives and what we have been taken upon us to trying to solve it, trying to spiritualize it. Erityisesti jos sinulla on aurinkokaloissa, voit pohtia sitä suurempaa dilemmaa, mikä liittyy koko tähän elämään, koska aurinko aina ilmentää sitä. Taikka sitten jotain pienempää hankaluutta, jonka kanssa pohdiskelet. So let us reflect what type of method we should be using when we have the water
element. Minkälaista metodia meidän tulisi käyttää, jos meillä on vesielementti? It is the quiet and silent transmuting power. Se on hiljainen ja hitaasti vaikuttava, transmutoiva voima. Hercules actually was calling help from Helios. Herkules kutsuu voimaa auringolta. We can ponder upon that. Thus the water is the pre-stage, indicating the alchemical process with the fire. Ja vesi aina ilmentää sitä ensi alkemiallista hetkiä, kun aloitamme prosessin myös tulessa. So ponder for a while. What this water and Pisces teaches now? What would be good to realize and take for us to advantage our methods and skills in action? Mitä tuo vesi voisi meille opastaa meidän taitoja toiminnossa ja sen metodeista? And also adding to that now when we have these new moon energies, we can always take and start new projects and new initiatives. Ja vielä tähän lisättynä, kun meillä on uuden kuun energiat, voimme aina aloittaa uusia projekteja ja uusia aloitteita. And within our own character as well, meidän omassa luonteessamme myöskin. New moon is excellent time for making a fresh start. Uusi kuu on erinomainen aika aloittaa jotakin uutta, raikasta, turning over a new leaf, aloittaa uusi ja kääntää uusi lehti, or starting a new project tai uusi projekti. We can also question our old habits, behaviors and beliefs. Voimme myös kyseenalaistaa vanhoja tottumuksiamme, käyttäytymistämme, uskomuksiamme. As we search for new and inventive ways to progress, kun etsimme uusia ja keksiläitä tapoja edetä. It is also the most occultly sacred time. Se on myöskin okkultisesti pyhintä aikaa. To contact Shambhalic energies. Olla yhteydessä Shambhalan energioihin. The way that average humanity cannot yet use the potentiality of this moment. Tapoja, jolla keskimääräinen ihmiskunta ei vielä voi käyttää tätä mahdollisuutta. So that's why let us again deeply realize the moment that we are living in this time and space. Huomioikaamme nyt se hetki, jota elämme.
ajassa ja paikassa. Ending the yearly cycle, starting maybe the last full cycle before the ending of the era of the Forerunner. Or this is the ending of the era of the Forerunner. Voimme ajatella tuota sykliä, jossa lopetamme vuosikautisrytmin ja syklin, ja sitten kuinka tässä aloitamme sen viimeisen syklin, joka lopettaa sitten edelläkävijöiden aikakauden. In that sense, when we think about preparing ourselves to this something new, which is for humanity and for disciples, kun aloitamme jotakin uutta ensi vuonna, joka on koko ihmiskunnan ja oppilaiden edessä. You can think, what is your last spiritual project? Voit ajatella, mikä on sinun viimeinen henkinen projektisi. Spiritual project, tuo henkinen projekti. Aligning with now the energies of Shambhala. Virittäytyen Shambhalan energioihin. And also with a plan ja tuohon suunnitelmaan. We will work around these ideas. Työskentelemme nyt näiden ajatusten parissa. It is said that the most powerful and important aspect of astrology is the sun conjunct moon. Sanotaan, että astrologian tehokkain ja tärkein näkökohta on aurinko-kuu-konjunktio, which is every new moon, mikä tapahtuu aina jokaisen uuden kuun aikana. Why is that? Miksi tämä on näin? It means the union between the father and the mother. Se tarkoittaa isän ja äidin välistä liittoa, niiden ykseyttä. Occultly light and darkness have reached the purpose of a certain period. Okkultisesti valo ja pimeys ovat saavuttaneet tarkoituksen tietyn ajanjakson aikana. It is this particular moment where these two links together. Se on tuo määrätty hetki, jossa nämä kaksi yhtyvät. And what is the result of this conjunction is the consciousness. Ja mikä on tuon yhteyden tuotos on tietoisuus. The sun, which is starting to proceed. Tuo poika, joka lähtee eteenpäin. The consciousness, which is then gaining again new dimensions during this next period. Ja tuo tietoisuus, joka saavuttaa taas uuden korkeuden seuraavan periodin aikana. If we take care of that, jos me pidämme siitä huolta. Thus we have to work that it continues, that our consciousness is expanding. Ja meidän täytyy pitää huolta siitä, että meidän tietoisuutemme avautuu. So Sun conjunct Moon represents the end of one cycle and the beginning of another new 28 days cycle. Niin aurinko ja kuu edustaa uuden syklin loppua ja uuden 28 päivän syklin alkua. For the disciples it is beneficial in consciousness-wise. Oppilaille se on erittäin hyödyllistä tietoisuuden näkökulmasta. But it also brings activity of the lunar lords. Mutta se tuo myös lunaristen herrojen aktiivisuuden. What Black Lords can use for their means. Ja jota pimeyden veljeskunta myös käyttää omiin tarkoitusperinsä. So let us just for a while look this astrology. But we are not now concentrating a lot about that.
There is a little, this called of a small learning triangle. Nyt siellä on tällainen pieni opettava kolmio, which will bring the solution within it, and also it is challenging. Se tuo meille haasteita, and especially when we have in that Mars in relation to it. Ja erityisesti, koska meillä on Mars mukana, and Mars representing the personality, ja tuo Mars, joka ilmentää persoonallisuutta. So let us be aware of it, and looking this new moon relationship to Mars and Uranus, that triangle. And it is good that because it can invoke the new insights. Ja se on hyvä siinä mielessä, että se voi kutsua uusia näkökulmia. But this reality of friction, mutta tuo hankauksen, kitkan periaate on läsnä. So be aware of that, because we can see that certainly in humanity, because humanity always responds in the reactive ways. Olkaamme tietoisia siitä, sillä ihmiskunta aina vastaa reaktiivisesti. But then we just look the rulers, mutta sitten katsomme vaan näitä hallitsijoita. So we have here Pluto, which is the highest and the esoteric ruler. Pluto, joka on esoterinen ja tuo hierarkinen hallitsija, is now in the first degree of Aquarius. We'll go back to Capricorn still somewhere, I think in the summer. Pluto menee vielä Kauriiseen. So it is very effective and influencing the Pisces. And then when we think about Neptune, the special ruler, it is in the same sign of Pisces, very indicative. And this can look that this is very loose conjunction, but still it is the stellium. All of these are connected, the new moon with the Neptune itself, and then also Mercury, which is very much bringing about the communication. So when the Pisces is, and it is anyway very helpful for meditation, so use these sacred times of your meditation and trying to understand more about your role in this last push of the disciples and new group of world servers. And when we think that the exoteric ruler is in the sign of Taurus, which is the sign of the new group of world servers, there is a very strong contact now with this to do something really invocative and strong in our standing as new group of world servers. Ja tuo yhteys, että eksoteerinen hallitsija on uuden maailman palvelijoiden ryhmän merkissä, niin on hyvin voimallisesti tuo meille mahdollisuutta sitten tehdä jotakin merkittävää. So that's why take this into your consideration when you are thinking during this time of the new moon and trying to formulate the seed for this coming period, the cycle from Pisces to Pisces. So let us work today, not only for this coming month, but really for this whole cycle, this historical cycle in our lives, that which will not come back. And we don't know the next time when we are coming, what type of life we are going to get. But this is the moments for us to really build something to the far future. Ja nämä hetket ovat niitä, joilla voimme työskennellä hyvin kauaskantoisesti tulevaisuuteen, sillä tämä hetki ei tule toistumaan, ei tässä elämässä enää, eikä sitten
seuraavassa elämässä, koska edelläkävijöiden aikakausi on nyt. Thus the time of the forerunner is now. And we are supposed to work for the Christ. Ja meidän tehtävämme on toimia Kristuksen työntekijöinä and gain more and more understanding of that particular understanding. Ja erityisesti tuota erityistä ymmärtämistä oman elämämme ja tarkoituksemme ja dharmamme suhteen. So dharma for us is very much involved ja tuo meidän dharmamme on hyvin lähellä. And this sapien symbol, when we look, the sun is there and the moon is there in the 20 degrees and 16 minutes. So now the symbol for this sapien symbol is Rudia is saying on the second level, emotional and cultural. Ja se on toisessa tasossa tuo symboli emotionaalisessa ja kulttuurisessa. And interesting, under the watchful and kind eye of a Chinese servant, a girl fondles a little white lamb. Kiinalainen palvelija, tyttö, valvovan ja löytävän silmän alla. Tyttö pitää valkoisesta karitsasta. So this lamb is related to the next cycle in Aries. Tuo karitsa ilmentää seuraavaa sykliä, eli jo oinasta. So there is the seed of the new beginning, eli siellä on tuo uuden aloituksen siemen. The keynote is growth in consciousness in its earliest tactical awareness of the wonders of unsophisticated living. Avainhuomautuksena on tietoisuuden kasvu sen varhaisemmassa tuntotietoisuudessaan yksinkertaisen elämän ihmeistä, which is indicating to the life which is given to spirit. Ja se ilmentää tuota elämää, joka annetaan hengelle. It is already having the new evolution. It's just about to begin during the late Pisces phase of the year cycle. It is still as yet an ideal. Se ilmentää tuota kalojen syklin viimeisiä hetkiä, jossa juuri ollaan aloittamassa jotain uutta. Ja se on vielä vain ideaalina. So this for me indicates that how we can prepare and be on the threshold of the completely new, which we start on 25. Ja se, mitä sitten aloitamme vuonna 2025. This symbol is bringing together past and future. Tämä symboli tuo yhteen menneisyyden ja tulevaisuuden. This Chinese kindly watching the white girl. Tuo valkoisen tytön taikka tyttöä katseleva kiinalainen, the girl fondling the white lamb. Ja sitten taas tuo tyttö pitää tuosta puhtaasta valkoisesta lampaasta, the white indicating the purity. A vision of so-called white hope, ja tähän liittyy tällaisen valkoisen toiveen visio, which means about the purity, the hope of purity, puhtauden toive, the hope for a future that can only be felt almost naively. Elikkä tuo tuntemus siitä tulevaisuudesta,
joka lapsenomaisesti tunnetaan. It's a little bit difficult maybe to catch it, but when we just for a while are sitting with this idea, it so well fits to this new moon when we are supposed to be sensitive for this descending seed thought. Ja se sopii niin hyvin tähän uuden kuun hetkeen, jossa meidän tulee hiljaisesti tunnistaa tuo siemen, uusi siemen. So prepare your mind for that we are going to work in this meditation always with this, trying to align the hierarchy the way that we are able to gain this seed thought for the coming cycle. Ja tässä uuden kuun mietiskelyssä aina työskentelemme niin, että voimme saada tuon siemenen tuosta uudesta syklistä. So now we will talk a little bit about the legend. Ja nyt puhumme hetken aikaa legendasta. Long ago, before the days of art or legend, kauan sitten ennen taiteen ja legendan päiviä, Eros and Aphrodite stood for a moment on the bank of the river Euphrates. Eros ja Aphrodite seisovat hetken Eufratjoen rannalla. Seeking refuge from the pursuing typhoon, they plunged into the swirling waters and became two fishes. Etsiessään turvaa taka-ajoa aiheuttavalta taifuunilta, he syöksyivät pyörteisiin vesiin ja heistä tuli kaksi kalaa. So Eros and Aphrodite both are related to love. Eros ja Aphrodite molemmat liittyvät rakkauteen. O dark waters of ancient days, O depths that hold the living seed, oi muinaisten aikojen pimeät vedet, oi syvyydet, jotka pitelevät elävää siementä. What monsters lie within thy fold, what gods are mirrored on thy wave. Mitä hirviöitä on laumassasi, mitä jumalia peilataan aallollasi. Tiamat, the tumultuous sea, the chaotic mother of space. Tiamat, myrskyisen meren ja ikivanhojen vesien kaoottinen äiti. And the primordial waters, was killed by the godly hero Marduk. Hänet tappoi jumalallinen sankari Marduk. He destroyed the monsters she had spawned and wrested order out of chaos. Hän tuhosi Tiamatin synnyttämät hirviöt ja väänsi järjestyksen kaauksesta. He cleaved her body like a fish in two parts. Hän halkaisi Tiamatin ruumiin kuin kalan kahteen osaan. From one half fashioned the heavens, from the other half the earth. Toiselta puolelta muotoili taivaan, toisesta puoliskosta maan. He organized the worlds, and the fish above became reflected in the fish below. Hän järjesti maailman, ja yllä olevat kalat heijastuivat alla oleviin kaloihin.
The stars we call Pisces contain in their design the secrets of these ancient allegories. Tähdet, joita kutsumme kaloiksi, sisältävät tarkoituksessaan näiden muinaisten allegorioiden salaisuudet. Constituting the heavenly record of an arcane division and an implicit unity, jotka muodostavat taivaallisen kirjauksen salaisesta jakautumisesta ja ehdottomasta ykseydestä. Ponder on that. Pohdi tuota. The dual fish, they are identical to one another. Kaksoiskalat ovat identtisiä toistensa kanssa, but are each depicted and facing away from the other. Mutta kumpikin on kuvattu kääntyneenä poispäin toisistaan. The left fish can be seen as symbolic of the process of involution. Vasen kala voidaan nähdä symbolina involuutioprosessista, or the beginning of a new cycle, tai uuden syklin alkamisesta. While the right fish signifies evolution, kun taas oikea kala merkitsee evoluutiota. The progression out of a cycle, etenemistä ja pois syklistä. The two fish are tied together with a cord which lies beneath the forefoot of the ram. Nämä kaksi kalaa näyttävät olevan sidottu yhteen punoksella, joka on oinaan jalkaterän alla. The Arabs called these stars al-Risha, or the cord, which unites the fishes. Arabit kutsuvat näitä tähtiä al-Rishaksi, eli punokseksi, joka yhdistää kalat. While the Akkadian name for Pisces was Durki, the place of the cord, kun taas kalojen arkadialainen nimi oli Durki, sidoksen palatsi. It is suggested by some that this represents the binding afresh of the soul to the wheel of samsara or the zodiac. Jotkut ehdottavat, että tämä edustaa sielun sitoutumista samsaran pyörään tai horoskoopin pyörään. Indeed, Pisces, as the 12th sign, did mark the end of the old cycle and the beginning of the new. Todellakin kalat 12 merkkinä merkitsi vanhan syklin loppua ja uuden alkua. And the month when the sun was in its zone was called Sikisel, the sowing of the seed. Ja kuukautta, jolloin aurinko oli sen vyöhykkeellä, kutsuttiin Sikisoliksi,
siemenen kylvöksiin. Between the involuting and evoluting fishes lay the seed. Kehittyvän ja kehittyvien kalojen välissä oli siemen, which could either bind back the soul or permit it to realize unification, joka voisi joko sitoa sielun takaisin tai antaa sen toteuttaa yhdistyminen. And now when we are starting our meditation itself, let us realize this deep fact that we have created this situation and we have power to change it. As this band is indicating that we can truly start anew and start this new in this higher evolution, bringing forth the seed, the band indicating the seed as well. Ja tuo punous, joka ilmentää myös tuota siementä. How we are going to start this new. So let us go into our meditation ja aloitamme mietiskelymme. Aligning with the great star of Sirius virittäytyen tuon suureen Siriukseen. Which the entire work of the great white lord is controlled by it. Suuren valkoisen lordin koko työtä valvotaan Siriukselta. The ashrams are subjected to its cyclic inflow. Ja ashrameihin kohdistuu sen syklinen virtaus. During the new moon and full moon, it's important as always to align with this great source of freedom. Uuden ja täydenkuun aikana meillä on tärkeää pyrkiä aina virittäytymään tähän suureen vapauteen lähteeseen. Under any new moon, use it as a portal to draw new things to you. Minkä tahansa uuden kuun alla, käytä sitä portaalina vetääksesi uusia asioita itseesi. And today, when we have the energy of Pisces, which draws from all signs, ja varsinkin nyt kaloissa, jolloin kalat vetävät kaikilta muilta merkeiltä. Use it to meditate on how you wish to direct your spiritual life.
Käytä sitä mietiskellyssäsi, kuinka haluat ohjata henkistä elämääsi. How you want your mindset to be. Kuinka haluat ajattelutavan olevan. By creating a seed thought. Luomalla siemen ajatus, which can be used, jota sitten voidaan käyttää. How you wish to move through the next greater period. Kuinka haluat liikkua seuraavan suuremman ajanjakson läpi. Today meditating until the year 25. Ja tänään ajattelemme tosiaankin tätä periodia vuoteen 2025. Withdraw your consciousness from the personality and its vehicles. Vedä tietoisuutesi pois persoonasta ja sen käyttövälineistä. Enter deeply into the presence of the soul. Astu syvälle sielun läsnäoloon. Feel yourself established as a soul within the field of light, love and spiritual power. Tunne itsesi vahvistetuksi sieluna, valon, rakkauden ja henkisen voiman kentässä. Merge yourself as a soul into a deep sense of the group soul. Yhdistä itsesi sieluna syvään ryhmäsielun tunteeseen. Imaginatively unite in soul with the spiritual minded people of the world and with the men and women of goodwill. Yhdistä mielikuvassasi sielussasi maailman henkisesti ajatteleviin ihmisiin ja hyvän tahdon miehiin ja naisiin. Visualize the group soul merging into the one soul of humanity. Visualisoi ryhmäsielun sulautuvan yhdeksi ihmissieluksi, realizing that there is no my soul or thy soul. Ymmärtäen, ettei ole olemassa minun tai sinun sielua. Deeply realize, not is, but me. Ymmärrä syvästi, ei ole mitään muuta kuin minä. Open imaginatively to the higher worlds of wisdom. Avaudu mielikuvassasi korkeimmille viisauden maailmoille. The spiritual triad and Syrian influence. Henkiseen triadiin ja Siriuksen vaikutukseen. Act as if it is possible for you to receive impression from these worlds. Ja toimi siten kuin että on mahdollista saada vaikutelma näistä maailmoista. In the presence of this great light of the spiritual triad, tämän henkisen triadin valon läsnäolossa, attempt to feel the presence of the great white brotherhood. Pyrit tuntemaan suuren valkoisen veljeskunnan läsnäoloa. The Lords or Masters, the spiritual hierarchy of our planet. Mestareiden loossin,
planeettamme henkisen hierarkian läsnäolo. Inwardly and with heartfelt gratitude, sisemmällä ja sydämellä tuntevalla kiitollisuudella. Offer your salutations to the masters. Esitä tervehdyksesi mestareille. And to the head of the hierarchy, the Christ. Ja hierarkian päälle Kristukselle. Salutations to the Buddha, the Lord of Light and Wisdom. Oh. Salutations to the Christ, the Master of all Masters. Salutations to the triangle of masters with whom we work most closely. Salutations to the Master Moria. Salutations to Master Kutumi. Salutations to Master Tuolku. Salutations to your own Master as you conceive him to be. Salutations to the spiritual hierarchy of our planet.
center where the will of God is known. Imaginatively raise your thought to Shambhala. Nosta nyt ajatuksesi mielikuvassasi Shambhalaan, the center where the will of God is known. Keskukseen, jossa Jumalan tahto tunnetaan. With deepest reverence and in all humility, attempt identified as the group soul. Syvimmällä kunnioituksella ja kaikella nöyryydellä pyri ryhmäsieluna tunnistettuna to attune with the presence of Sanat Kumara, standing at the center of Shambhala, virittäytyen Sanat Kumaran läsnäoloon, joka seisoo Shambhalan keskuksessa. And sound, silent Om to salute Sanat Kumara, the King of Peace. Lausu hiljainen Om tervehtiäksesi Sanat Kumaraa, rauhan kuningasta. Imagine the divine will and divine purpose descending from Shambhala. Kuvittele jumalallisen tahdon ja jumalallisen tarkoituksen laskeutuvan Shambhalasta. Seeking to impress the lower spheres one by one, pyrkien tekemään vaikutuksen yksitellen alempiin sfääreihin. And sound a long, silent Om. Ja lausu hiljainen, pitkä Om.
Realize that Shambhala is the planetary center. Oivalla, että Shambhala on planetaarinen keskus, through which the energies of the constellations and the planets initially enter, jonka kautta tähdistöjen ja planeettojen energiat alun perin saapuvat. According to the law of assembly, especially at full and new moon opportunities, aluksi kokoontumislain mukaisesti, erityisesti täyden ja uuden kuun tilaisuuksissa, to be distributed to all sentient beings upon earth, jaettavaksi kaikille maan päällä oleville olennoille. The divine contemplatives. Imagine the will of God from Shambhala pouring. Kuvittele Shambhalan Jumalan tahdon virtaavan into the divine contemplatives, the nirmanakayas on the monadic plane. Jumalallisiin kontemplatiiveihin nirmanakajoihin monadisella tasolla. Realize that as registrants of the purpose, oivalla että tarkoituksen rekisteröijinä, they focus the divine will and purpose of Shambhala. He keskittyvät Shambhalan jumalalliseen tahtoon ja tarkoitukseen. Imagine now the members of the spiritual hierarchy. Näe, että henkisen hierarkian jäsenet attuning with the divine contemplatives ovat virittäytyneenä jumalallisiin kontemplatiiveihin and receiving unto the atmic plane ja vastaanottaen atmiselle tasolle as much of the divine purpose as they can grasp, niin paljon jumalallista tarkoitusta kuin he vain voivat käsittää. And sound a long silent om. Ja lausumme pitkän hiljaisen oomin. Realize that the members of the spiritual hierarchy are custodians of the plan. Oivalla, että henkisen hierarkian jäsenet ovat suunnitelman ylläpitäjiä. Working to receive divine purpose, jotka työskentelevät vastaanottaakseen jumalallisen tarkoituksen. And to formulate it as divine plan, ja muotoillakseen sen jumalalliseksi suunnitelmaksi. Divine plan.
Attempt to attune as a group to the divine plan. Pyri virittäytymään ryhmänä jumalalliseen suunnitelmaan. As it is conceived in the minds of the spiritual hierarchy of our planet, sellaisena kuin planeettamme henkisen hierarkian mielessä on ajateltu. And now again, sounding a long, silent, sacred word Om, ja nyt lausuen pitkä hiljainen pyhä sana Om, imagining a small portion of this great plan impressing the new group of observers, nähden pieni osa tästä suuresta suunnitelmasta, tehden vaikutuksen uuden maailman palvelijoiden ryhmään, and our group ja ryhmämme and individual consciousness ja yksilötietoisuuteemme. And let us now sound the Om ja lausumme nyt Om. Imagine now this descending portion, strengthened by the spiritual will. Näe nyt tuo laskeutuva osa henkisen tahdon vahvistamana. Through the Antakarana pitkin, reaching your mental awareness ja saavuttaen mentaalisen tietoisuutesi and the consciousness in the physical brain ja tietoisuuden fyysisissä aivoissasi. Qualified by the energy of Pisces now available. Ja nyt vallassa olevan kalojen energian pätevöittämänä. Realize that you are in that great chain of descending energy. Näe itsesi tässä suuressa energiaketjussa, laskeutuvan energian ketjussa. Upon a divine will, jumalallisen tahdon, the divine purpose which is formulated to divine plan by the members of hierarchy ja tuon jumalallisen tarkoituksen, joka muotoutuu jumalalliseksi tahdoksi hierarkiassa. You are receiving this seed thought. Ja sinä saavutat tuon avainajatuksen. Let us work very quietly, deeply. Työskentelemme hiljaisesti, syvästi in conscious ways, tietoisesti, formulating the seed thought for the coming period, määritellen tuon siemen ajatuksen seuraavalle periodille. You can reflect the month, voit ajatella kuukautta,
but also the next whole year, mutta myöskin koko seuraavaa vuotta. Let the new moon moment and the minutes surrounding it. Anna uuden kuun hetken ja sitä ympäröivien minuuttien. Be moments of profound impression of that seed thought. Tämän siemen ajatuksen syvän vaikutelman hetkiä. And we work in a silence. Työskentelemme hiljaisuudessa. And we start the silence. Aloitamme hiljaisuuden.
in the light of the impressed descending energies qualified by the sign of Pisces. Vaikuttuneiden laskeutuvien energioiden valossa kalojen pätevöittämänä. Ponder on this tiny energy seed from the divine plan, which has now impressed itself upon your consciousness. Pohdi tuota pientä energiasiementä jumalallisesta suunnitelmasta, joka on nyt vaikuttautunut tietoisuudessasi. Let us try to understand the potentials of this energy seed. Pyrkikäämme ymmärtämään tämän energiasiemenen mahdollisuudet. How it could be grown into a plan. Kuinka se voi kasvaa suunnitelmaksi. Which could be considered part of the divine plan. Jota voidaan pitää osana jumalallista suunnitelmaa. Whichever seeks to manifest itself on earth, joka aina pyrkii ilmentymään maan päällä. By the group ja ryhmän kautta, and how it is now influencing the new group of world servers. Ja kuinka se nyt vaikuttaa uuden maailman palvelijoiden ryhmässä. And the Jupiter, which is in the sign of Taurus. Jupiter, joka on nyt härän merkissä.
and hold, ylläpidä, so that you will really be aware in your brain consciousness what is the purpose of the monad, niin että ylläpidämme tietoisuudessamme, aivotietoisuudessamme, mikä on monadin tarkoitus. And look through the time and space 1 year ahead ja katso koko vuosi seuraavaan vuoteen läpi vuoden. That this what is now implemented in you, niin että se mikä on laskeutunut sinuun, that you guard it, niin että vartioit sitä, as the Pisces is guarding the seed, kuinka kalat vartioivat siementä, and Virgo is nurturing, ja kuinka neitsyt sitä ravitsee. Jupiter in the sign of vision of Taurus. Jupiter, joka on härän vision merkissä. See your role as a part of a new group of world servers. Näin roolisi uuden maailman palvelijoiden ryhmässä. This is our time to make everything possible to be manifested and real on the physical plane. Ja tämä on aikamme tehdä kaikki se mahdollinen manifestoidaksemme fyysiselle tasolle. All that is meant through us. Kaikki se, mikä on tarkoitettu kauttamme. Still scanned the planet with its several kingdoms of nature. Nyt katso koko planeettaa luonnon valtakuntineen. And for this evidence that processes related to this energy seed, saadaksesi näkyä visiota siitä energiasiemenin liittyvistä prosesseista. How it will be grown, kuinka se kasvaa. Which have begun to manifest through the group, mikä on alkanut manifestoitua ryhmän kautta. With your blessings, focus your will, your love and intelligence. Siunauksin kohdista tahtosi, rakkautesi ja älykkyytesi. To promote all of these constructive energizing, edistämään kaikkea sitä rakentavaa energia and growth of such processes ja kaiken kasvua, so that the divine plan may be more completely fulfilled during this last great cycle, jotta Jumalan suunnitelma voi toteutua täydellisimmin tässä suuressa syklissämme.
Believe that these benevolent processes will, during this coming year, come to fruition. Usko, että nämä hyvää tuottavat prosessit tulevat toteutumaan vuoden aikana. Imaginatively see this happening. Ja mielikuvassasi näet tämän tapahtuvan. Let us sound now the great invocation, blessing the planet, all its kingdoms of nature, and our human family. Lausukaamme nyt suuri invokaatio siunaten planeettaamme, kaikkia sen valtakuntia ja ihmisperhettämme.
May the blessings of the Holy Ones rest upon earth and all its kingdoms. Levätköön suurten ylevien siunaus maailmojen ja kaikkien luomakuntien yllä. We give our gratitude to the Great White Brotherhood. Kiitämme suurta valkoista veljeskuntaa. All angels and inner helpers, kaikkia sisäisiä auttajia ja enkeleitä. Our eldest brother, the Christ, vanhin veljestämme Kristusta. Our mother, the Holy Spirit, pyhä henkeä äitiämme. Our Father in heavens, isämme taivaissa. And our dear sisters and brothers in this group ja kaikkia rakkaita sisariamme ja veljiämme tässä ryhmässä. And in the world, all workers of light, kaikkia valon työntekijöitä. May these sacred energies of Pisces New Moon direct us into the new heights, johtakoon nämä pyhät energiat, kalojen pyhät energiat nyt uusiin korkeuksiin. And let us fulfill our duty. Ja täyttäkäämme velvollisuutemme. Lots of love, everybody. Thank you so much for your presence and for your great work. Kiitämme taas läsnäolostanne ja suuresta työstä. And for tonight we have the meeting and we have something else also. Maybe Michael, you will inform if we do have any other services. So now let us continue good work. Ja nyt jatkakaamme hyvää työtä. And bye for now from Finland.